kärkeen. Mä oon sanonut tuossa jo kauden alussa monta kertaa haastatteluissa, että viime vuonna tuli hopeamitalli, että hopea- ja kultamitalli välistä on vaikea mitään sijoja löytää, kun tavoitteet on aina eteenpäin. Harri Rämänen pitää lopussakin pintansa ja ottaa uudella autolla heti kakkostilan. Tosin puristusta riitti loppuun saakka. Kari Kivenne yritti hampaat irvessä saalistaa tuota paikkaa, mutta ulosajo viimeisellä pätkällä tiesi Kiventeelle kolmospaikkaa. Hän on kuitenkin sarjan kakkosena. Tässä vielä tulokset ja pistetilanne. Seuraavaksi siirrymme takaisin 4 pyörällä raapivien autojen pariin. Isossa N-ryhmässä jo avauskilpailu osoitti, ketkä tällä kaudella taistelevat mestaruudesta. Viime kauden hopeamies Padasjoen Juuso Pykälistö oli yksi vahvoista ehdokkaista. Mutta kuumeen takia väliin jäänyt tunturiralli vei arvokkaita pisteitä, eikä onnistu Juuso täälläkään. Jarruputken katkeaminen tietää takaajajan roolia. Kolmikko Tuohino, Paasonen ja Vihavainen lähtevät heti alusta saakka totiseen taisteluun, mutta yllätyksiäkin valmistellaan. Pitkään aikaan ei pohja-aikoihin ole juuri muut merkit kuin Mitsubishi yltänyt, mutta nyt latoo Mikko Daalman ykköseksi. Tosin hänen matkansa päättyy, mutta helppoa ei ole Mitsuleirissäkään. Jani Paasonen sujauttaa ulos jo ykkösellä ja raahautuu huoltoon ilman takapyörää. Ensimmäiseksi auttamaan ryntää kuitenkin pahin kilpakumppani Janne Tuohino. Tämä ehkä kuvastaa hyvin rallimiesten keskinäistä hyvää henkeä. Hyppäs tuossa melko maalissa. Vähän ylikovaa tultiin nypylle, niin lens hankeen johonkin kiveen löi ton vanteeseen palasiksi. Saitko kuitenkin hyvän ajan? Eli en saanut, hävittiin Artulle ainakin minuuttia reilu. Matka jatkuu? Joo, ajetaan. Ei leikkiä saa suuttua. Omat ongelmansa on kuitenkin tunturirallin voittajalla Oulun Janne Tuohinollakin. Se oli heti, kun se lähettiin niin oikein ja vasen niin yli. Meillä oli joku eri miinus se ylitys siinä, niin mä pukkasin isomman siihen, niin lähti perään sinne lumelle ja yli. No, sitä sattuu. Onneksi on peruutusvaihdekin löydetty. Onneksi, ei muuta kuin hanapohja vaan ja menoksi. Vasta matkan edetessä tilanteet alkavat vakiintua. Ari Vihavainen kiidättää Mitsunsa kärkeen ja ajaa todella hienoa kisaa. Janne Tuohino nousee kakkoseksi ja todellista yllätystä valmistelee ruutukattoa tavaramerkkinään jo vuosia pitänyt Kai Eklund, joka on kolmantena. Jani Paasonen aloittaa hurjan taka-ajon ja laskeskelee tauolla, että 5. tilaan on vielä mahdollisuudet. Sitä yritetäänkin heti hampaat irvessä. Nuotteja lukee erittäin kokenut jyväskyläläinen Kari Jokinen. Pitkä, yli nypyn, lopussa jatkuu nyppy ja vase eri pahaa. Tässäkin ryhmässä loppumatka tarjoaa hyvät kapinat. Kaide Eklund roikkui pitkään kolmantena ja ajoi ralliuransa makeinta kisaa. Mutta 6. erikoiskokeella sattunut rengasrikko pilasi Kaidenkin kisan. Mahdollisuudet olisivat olleet vaikka mihin, sillä vielä viimeisellä pätkällä sekä Vihavaisella että Tuohinolla oli rengasrikkojen kanssa murheita. Maalissa kuitenkin Ari Vihavaiselle ja Marko Mäkiselle uran ensimmäinen N-ryhmän SM-voitto. No, tänään osui kyllä kaikki tosi hyvin ja pientähän tie oli, mutta että kaikillehan se oli yhtä pientä. Janne Tuohino kakkostilalla varmisti johtoon SM-sarjassa. Eklundin ongelmien myötä nuori tulevaisuuden lupaus vasta ensimmäisiä kisoja nelivetoautollaan ajanut Jouni Ampuja nousi kolmanneksi, vaikka ihan virheittä ei nuorukaisenkaan ajo aina sujunut. Seuraavatkin sijat menivät lieville yllätysnimille. Hannu Hotanen oli 4. ja Juha Pylvänäinen 5. Jani Paasosen matka loppui kesken ja 5. tila jäi parin sekunnin päähän. Mitsubishit hallitsivat siis jo tuttuun tyyliin tätä ryhmää. Merkin valta-asema N-ryhmässä perustuu tehtaan vahvaan tuotekehitykseen, juuri nimenomaan N-ryhmän autojen osalta. Unohtamatta toki tietenkään rallin MM-sarjaa,
jota niin ikään on Mitsubishi hallinnut. Lancerimallin tultua voitokkaan Galantin jälkeen on mestaruus mennyt kotimaisessa sarjassa jokaisena vuonna Mitsubishi-kuljettajalle. Tämän lisäksi merkki on voittanut jaossa olevan autovalmistajien mestaruuden jo viimeiset 8 vuotta. Mihin sitten perustuu merkin ylivoima? Kaikki on valmistautumisesta kiinni ja siitä, että maahantuojat yhdessä tehtaan kanssa kommunikoi lähes viikoittain. Kehitetään autoja ja tehdään innostuneesti, motivoituneesti työtä joka alalla. Ja halutaan tehdä tuote, jolla yksityinen voi edullisin kustannuksin menestyä, joka on takuu siihen, että periaatteessa jos käy joku vahinko, niin kuin Juusolle nyt kävi jarruputken kanssa, niin aina löytyy mies merkin puitteista, joka tekee paikon siihen. Subaru panostaa tänä päivänä myös vahvasti N-ryhmään ja kehitystä tapahtuu jatkuvasti. Siitä osoituksena Mikko Dahlmanin täällä avauspätkällä ajama pohja-aika. 17 maaliin ajaneista N-ryhmän autosta peräti 16 oli Mitsuja. Jari Hämeeniemi Subarullaan ylsi 15. Koska uhka on tältä akselilta odotettavissa? Subaru on varmasti vastustaista potentiaalisia. Se, että koska se uhka sieltä on tulossa, en mä osaa siihen ottaa kantaa. Aika paljon pitää työtä vielä tehdä ja se ei ole pelkästään tuotteista kiinni, vaan siihen liittyy koko varaosapolitiikka, tukipolitiikka, kuljettajan valitseminen, kouluttaminen. Subaru on tällä hetkellä 150 000 kalliimpi auto vuodessa kuin meidän. Ajaa, omistaa, käyttää. Mitsubishin ralliautofilosofia on mielenkiintoinen. Lancerin pohjalle on jokaisena vuonna tullut uusia niin sanottuja evoluutiomalleja. Tällä hetkellä Suomen kärkimiehet ajavat jo Evoluutio 5-mallilla ja Tommi Mäkinen MM-sarjassa Evo 6. Muut tehtaat rakentavat rallikäyttöön niin kutsuttuja VRC-autoja, jotka poikkeavat sitten jo ulkomuodolta kaupan hyllystä ostettavista. Mihin perustuu se, että Mitsu pysyttelee edelleen tavallisessa mallissa? Varmasti se VRC-tie jossain välissä tulee kuljettavaksi, mutta ei niin kauan kuin tehdas saa kuukautta aikaisemmin ennen kuin tuotanto alkaa rahat 15 000 Evo 6 ja myy ne 3 päivässä Japanissa. Nyt täytyy muistaa, että Japanin henkilöautomarkkinat, vaikka ne on tippunut, niin ne on 6 miljoonaa autoa vuodessa. Eli täällä saadaan tahkota 50 vuotta, niin päästään samaan. Niin se vähän suhteuttaa, että ei se Tokion katukuvassa Evo 5, 6, 1 ja 2 näkyy siellä paljon, mutta ei se ole semmoinen tilanne kuin jos tänne tuotaisiin 1000 autoa. Pysymme edelleen N-ryhmässä. Nyt kuitenkin siirrymme SM-sarjan pienimpään luokkaan. Nämä kaksivetoiset lähes vakioautot kehittävät tehoa noin 180 hevosvoimaa ja tällä sektorilla perinteisesti on taisteltu myös ankarasti sekunneista. Viime vuosina ryhmän kärkimiehinä on ollut nuoria nousevia kuljettajia. Eikä tämäkään vuosi tee poikkeusta. Nuori Tomi Tukiainen on hakenut jo muutaman vuoden ajan tuntumaa suomalaisiin rallipolkuihin, mutta vasta tällä kaudella on voittokulku alkanut. Tunturirallista täydet pinnat ja tahti jatkui Heinolassakin samanlaisena. Tosin tasaiseksi meni taistelu, sillä maalissa Tukiaisen hyväksi luettiin vain reilut 4 sekuntia. Tänään oli tiukka kisa, että meilläkin meni nelospätkällä, meni rengas, hävittiin puoli minuuttia siellä ja sitten ruvettiin sitä kiristää ja ilmeisesti joku 4 sekkaa nyt sitten jäi loppujen lopuksi ero, että aika tiukille meni. Tomi Lantta kävi kovaa kädenvääntöä alkumatkasta Eero Räikkösen kanssa, mutta pystyi loppusuoralla karistamaan vanhan konkarin kannoiltaan. Jyväskyläläinen Eero Räikkönen on ollut tämän luokan kahinoissa mukana jo vuosia, nykypäivänä kuitenkin enemmän harrastusmielessä. Tosin vanha vauhti tuntui olevan kohdallaan ja johtopaikkakin oli välillä hallussa. Loppumatkasta sijoitus putosi kuitenkin parilla pykälällä. Tosin SM-sarjassa Räikkönen hakee mitallia. Tässä oli tiivis rallipakettimme tällä kertaa. Lisää Suomen mestaruusvauhtia on tarjolla jo pari viikon kuluttua tähän samaan aikaan. Silloin gladiaattorit ovat vauhdissa Oulun Pohjola-rallissa. I believe I can fly.
I believe